Huomenta kaikille ja tervetuloa tähän toiseksi viimeiseen työpajaan. Lopetuskerta on jäljellä sitten joulukuussa. Totesin tuossa äsken, että ryhmäytymistä meillä syksyn aikana ainakin on kiitettävästi tapahtunut, kun jengi ei malta tulla kahvilta tänne puolelle ollenkaan, mutta nyt täällä ollaan. Aloittelen kyllä ihan kiittämällä tästä syksyn urakoinnista. On ollut tiivis syksy, kaikilla on ollut paljon töitä ihan omissa töissään ja sitten on tehty intensiivisesti tätä työpajatyötä, mikä on hieno asia ja auttaa tätä meidän lapea eteenpäin ja näitä lasten, nuorten ja perheiden palveluita. Mä olen luvannut tässä alkuun kertoa tämmöisen pikaisen katsauksen sekä lapeen että soteen. Ja silloin kun mä lupasin tätä, niin mä ajattelin, että no silloin varmastikin, kun on marraskuun viimeinen päivä, niin on kerrottavana ihan uusia linjauksia valinnanvapaudesta, koska niitä oli luvassa marraskuun loppuun mennessä, mutta näin viimeisen päivän aamuna ainakaan vielä ei ole mitään ihan uutta. Jotenka puhun nyt niiden slaidien ja niiden asioiden avulla, joita meillä nyt tällä hetkellä on linjattuna. Ensin puhun vähän sotesta, tämmöistä ajankohtaiskatsausta. Ja sitten Lapen ajankohtaiskatsaus myöskin. Aloitan ihan tällä samalla dialla, jonka myöskin Taina Mäntyranta varmaan näytti täällä meille silloin syyskuun alussa, jolloin hän oli kertomassa sotesta ja nämä tärkeät tavoitteet ja kulmakivet on pysynyt pitkään samana sote-uudistusta valmisteltaessa ja myöskin maakuntauudistusta. Siellä on integraatio, mikä on tärkeä asia lasten, nuorten ja perheiden palveluille. Valinnanvapaus, jota tällä hetkellä työstetään todella intensiivisesti ja tiiviisti. Siellä on monitoimijamalli ja kilpailun tuoma tehokkuus ja tehostaminen. Ja sitten tämä rahoitusuudistus, jota omalta osaltaan työstetään sitten myöskin. Tässä näkyy sitten tämä ympäristö, mihin me tätä Lapea ja lasten, nuorten ja perheiden palveluita nyt ollaan mallaamassa. Siellä meillä on maakunnat, joiden kontolla on aika paljon kaikenlaisia palveluita. On nämä sote-palvelut, jotka siinä tällä hetkellä puhuttaa tosi paljon. Sitten on pelastustoimea, alueellisia kehittämistehtäviä, ympäristöterveydenhuoltoa, alueiden käyttöä ja muita tämmöisiä maakuntien tehtäviä. Maakunnat sote-palveluiden osalta muodostaa sote-yhteistyöalueita 5 kappaletta tähän valtakuntaan, ja ne vastaa vähän näitä tämän hetken erityisvastuualueita, ja siellä on sitten niillä yhteistyöalueilla on keskitettyjä tehtäviä palvelurakenteiden, investointien, palveluiden yhteensovittamista, kehittämistä, osaamiskeskustoimintaa, ensihoitokeskusta ja näin poispäin. Sitä maakuntien yhteistyötä tarkennetaan vuosittain tai kausittain yhteistyösopimuksella. Sitten meillä on kunnat, joilla on kuntien lakisääteiset tehtävät ja ne paikalliset tehtävät. Meidän näkökulmasta kauhean tärkeää on se, että hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, se monialainen, monisektorinen hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on edelleenkin kuntien tehtävä. Se on myöskin sosiaali- ja terveyspalveluiden tehtävä ja sille allokoidaan nyt sitten näissä rahankäyttösuunnitelmissa ihan oma semmoinen 1% rahavaraus myöskin maakuntien budjeteissa. Sitten meillä on tietysti valtio, joka vastaa sote-linjauksista, valtakunnallisesta työjaosta, isoista laajoista investoinneista, tietohallinnosta, ICT-ohjauksesta ja niin poispäin. Ja sitten meillä on nämä palveluntuottajat, joita on julkiset, yksityiset ja kolmannen sektorin palvelutuottajat. Sosiaali- ja terveyspalveluita, kun ajatellaan, niin meillä on 18 maakuntaa, jolla on järjestämisvastuu, 5 sote-yhteistyöaluetta. Ja sitten meillä on 12 laajan ympärivuorokautisen päivystyksen, sote-päivystyksen yksikköä, että tämä 12 tulee sitten tämmöisenä lukuna tähän mukaan myöskin, ja se koskee nimenomaan sekä terveydenhuollon että sosiaalipäivystystä. Ja siihen samaan kauppaan menee sitten tätä erikoissairaanhoidon keskittämistä, mikä liittyy esimerkiksi operatiiviseen toimintaan. Ja siitä tällä hetkellä
sitä päivystysasetuksen muutosta käsittelee perustuslakivaliokunta ja siitä on, on lehdissäkin nyt ollut paljon niistä asioista. Tämmöiseen ympäristöön me tätä meidän LAPEa sitten mallataan. Otin tähän myöskin sitten tämmöisen kuvan tästä maakuntien päätöksenteosta, mikä on ihan tämmöinen tavanomainen, että siellä on maakuntavaltuusto ja maakuntahallitus ja maakuntajohtaja johtamassa tätä konsernia. Siellä maakunnan palvelulaitos, joka vastaa niistä palveluista, jotka ei ole valinnanvapauden piirissä, pääosin erityispalveluista, kuten esimerkiksi tällä hetkellä erikoissairaanhoito. Otin tämän slaidin sen takia, että siinä tuodaan vahvasti esiin tämä asiakkaiden vaikutusmahdollisuuksien lisääminen, mikä sisältyy tähän uuteen lainsäädäntöön, mikä nyt on ihan loppumetreillä valmistelussa. Se on niin kuin sillä tavalla uutta, sitä on aikaisemminkin pidetty tärkeänä, mutta nyt lainsäädännössä on ihan määritelty keinoja. Siellä on suorat vaalit tulee, se on vaikuttamisen paikka ihan jokaiselle. Aloiteoikeus, neuvoantava kansanäänestys on mahdollista, siellä on keskustelu- ja kuulemistilaisuudet ja siellä mainitaan erilaisia tämmöisiä erityisryhmiä, kuten nuorisovaltuusto ja vanhus- ja vammaisneuvostot, joita tulee kuulla. Ja toivon, että sinne perustelutekstiin tulee maininta myöskin pienemmistä lapsista ja pikkulapsiperheistä. Ja asiakaslähtöisyys ja asiakkaiden ja potilaiden osallisuus on LAPEssa ihan tavattoman keskeinen ja tärkeä asia. Ja se on mun mielestä hirveän hyvä, että se tässä sotessakin lainsäädännössä tulee näin vahvasti esiin, niin silloin sillä asialla on niin kuin voimaa ja vahvemmat toteutumisen mahdollisuudet. No, tämä lakipaketti, joka nyt tällä hetkellä tässä on työn alla, niin se on tavattoman suuri. Siellä on hirveän monta uutta lakia. Tärkeimpiä on maakuntalaki ja tämä sote-järjestämislaki ja sitten voimaanpanolaki ja myöskin sitten laki niistä tuottamisasioista. Valinnanvapaus ja se rahoituslainsäädäntö tulee sitten pikkasen perässä. Tämä iso lakipaketti oli lausuntokierroksella, niin kuin varmaan tiedätte. Tämä maakuntalaki-sote-paketti. Valinnanvapaussäädökset tulee myöhemmin semminkin, kun niitä vasta nyt viilataan. Ja lausuntokierros tuotti yli 700 lausuntoa, joista tehdään tällä hetkellä kiivaasti lausuntoyhteenvetoa. Ja niiden lausuntojen tuottamia asioita viedään sinne niihin pykäliin. Niitä pohditaan ja puidaan ja sillä tavalla sitä lakipakettia ja lakeja viimeistellään. Ja edelleen mennään tämän aikaisemmin sovitun aikataulun puitteissa niin, että tämä lakipaketti etenisi eduskuntakäsittelyyn tässä tämän loppuvuoden aikana. Ja että se tulisi voimaan sitten jo ensi kesänä. Valinnanvapaus ja rahoituslaki, siitä on luvattu päätöksiä ja linjauksia. Todella, niin kuin mä kerroin, marraskuun loppuun mennessä, mutta tässä näyttää, että se on niin kuin loppuvuoden aikana ja että ne lait sitten lähtisivät lausuntokierrokselle ja alkuvuodesta eduskuntaan ja se voimaanpano olisi samaan aikaan kuin toi sote-lainsäädäntökin. Että tämmöisillä askelmerkeillä mennään ja sillä tavalla eletään hyvin intensiivistä ja jännittävää aikaa. Tämä valinnanvapaussäädökset tulee olemaan merkittäviä ja semmoinen aika niin kuin iso uudistus, mutta mä uskon, että me nämä lasten ja nuorten ja perheiden palvelut ketterästi sovitetaan sitten malliin kuin malliin ja kyllä siinä säädöstyössä on luvattu huomioida kärkihankkeet ja myöskin LAPEn periaatteet. No sitten muutama sana tästä valinnanvapaudesta, vaikka se on nyt ihan vaiheessa, että uutta tietoa voi tulla minä hetkenä hyvänsä. Mutta tässä joitakin periaatteita, joita nyt on tiedossa. Eli tämä, että voi valita julkisen, yksityisen tai kolmannen sektorin tuottajan. Ja semmoinen ajatus on tällä hetkellä, että siinä edetään vaiheittain, mikä onkin ihan viisasta, niin että ensikädessä tulisi valinnanvapaus laajasti perustason palveluihin, että sillä tavalla parannettaisiin perustason hoitoon pääsyä. Ja sitten seuraava steppi olisi sitten se, että siihen tuodaan sitten muita palveluita, erityistason palveluita mukaan, mutta katsotaan nyt, että mihin sitten päätyvät. No, mitkä sitten on lähtökohtina sille valinnanvapaudelle on se, että
että ajatellaan, että sen myötä asiakkaat ja potilaat pääsee nopeammin palvelun piiriin ja voi valita monipuolisemmin niin kuin semmoisen sopivan palvelun kuin mitä nyt. Myös hallitus pitää tärkeänä sitä, että pienet ja keskisuuret yritykset, niillä on mahdollisuus toimia palvelun tuottajana. Tätä myötä saadaan uusia innovatiivisia palveluratkaisuja käyttöön nopeammin ja ajatellaan, että sitä, se tuo myöskin kustannusten hallintaa ja hillintää mukanaan. Maakuntien erilaisuus pitää ottaa huomioon. Maakuntien itsehallinto on tärkeä kysymys, mikä täytyy koko ajan kuljettaa mukana. Ja sitten julkisen vallan käyttö pitää huomioida. Ja se on lasten, nuorten ja perheiden palveluissa sillä tavalla tärkeä asia, että sosiaalipuolen palveluissa on sitä julkisen vallan käyttöä todella paljon ja niitä ei voida asemoida ihan valinnanvapauden piiriin ihan tältä seltään. No tässä on sitten ihan tämmöinen niin kuin iso kuva sitä valinnanvapaudesta, että se mitä potilaat ja asiakkaat voi valita on tämä suoran valinnan palvelun tuottaja, eli se perus sote-palvelukeskus taikka semmoinen pienempi oma tiimityyppinen keskus, mikä tuottaa perustason palveluita. Sitten voi valita myöskin maakunnan palvelulaitoksen toimipisteen, että mihin maakunnan palvelulaitoksen toimipisteeseen haluaa mennä asioimaan. Jos palvelun tarve on suurempi kuin mitä se perustason sote-keskus pystyy tuottamaan, niin silloin tämmöisen laajemman palvelutarpeen arvioinnin tekisi se palvelulaitos. Ja sen perusteella sitten taas aukenee valinnanvapautta. Valinnanvapaus voi toteutua asiakassetelin kautta, taikka tämmöisen palveluasiakassetelityyppisen ratkaisun kautta, taikka sitten enemmän palveluita tarvitsevilla tämmöinen henkilökohtainen budjetti. Tämä valinnanvapaustyöryhmät on tarkastellut tätä asiaa myöskin tämmöisen kolmiokuvan avulla. Tämä näkyy huonosti, mutta tämä tulee sitten tämä slaidi, että jotka on kiinnostuneita, niin voi lukea kaikki pienet tekstit, mutta otin sen tähän kuitenkin sen takia, että myöskin meillä on tarkasteltu näitä palveluita sillä tavalla, että meillä on ajatellaan, että perhekeskus on sellainen perustason palvelu, joka kokoaa laajasti perustason palveluita yhteen ja sitten tulee erityispalvelut ja sitten on ihan ne kaikkein vaativimmat palvelut, niin tässä on myöskin katsottu, kun tätä valinnanvapautta mallataan ja suunnitellaan, niin se, että mitä koko väestö tarvitsee terveyden ja hyvinvoinnin tukemista. Sitten on osalla väestöstä on satunnainen hoidon takapalvelun tarve, semmoinen, mikä hoituu kerralla kahdella. Sitten on jatkuvampaa palvelutarvetta ja sitten on tämmöistä vaativan osaamisen palvelutarvetta ja se valinnanvapauden mahdollisuudet tietysti sitten kapenee, kun mennään tuonne kolmiota ylöspäin. Mutta tämä oli ihan pähkinänkuoressa tämä, mitä sotesta tällä hetkellä on ja joka aamu sitten avataan aamulehteä ja katsellaan iltauutisia, että milloinka sitten kuullaan valinnanvapausasioista lisää. Tosi paljon sen kanssa nyt tällä hetkellä tehdään työtä. Mutta sitten siirrytään Lapeen. Lapessahan keskeisenä on sote, niin kuin monen kertaan on todettu, mutta Lape on poikkihallinnollinen, ulottuu soten ulkopuolelle ja sillä tavalla mä ajattelen, että tämä palveluiden kokonaisuuksien muodostuminen ja sitten se rajapintojen hallinta, niin ne on Lapelle semmoisia tärkeitä tehtäviä tässä kokonaismuutoksen osalta. Ja nyt on kyllä ihan aihetta juhlaan ja eläköön huutoihin, että me Lape on saanut valtionavustushakemuksen kaikista Suomen maakunnista. Mä olen lainannut tähän diapohjaa, jota Tuomas Pöysti ja Sinikka Salo on käyttänyt sote-maakuntakierroksella, kun se sopii tähän lähtöön nyt näin kamala hyvin. Siinä on kaikki maakuntalinnut. Siellä varmaan jokainen tunnistaa oman lintunsa. Mä kuopiolaisten kuikkaa jo tuossa kehuin aamulla. Todellakin valtionavustushakemus tuli kaikista maakunnista ja kaikki maakunnat on tässä Lape-muutoksessa mukana, mikä mun mielestä on tosi hieno juttu.
Hakemuksia tuli yhteensä 19, koska etukäteen jo oli sovittu, että uudelta maalta voi tulla 2, voi tulla Uudenmaan hakemus ja sitten pääkaupunkiseudun hakemus. Ja tähän LAPE-asiaan liittyy se sekä tähän valtionavustus mahdollisuuteen, että sitten muutoshankintamahdollisuuteen, että maakunnissa on tietynlaiset LAPE-ryhmät, ja ne kyllä varmasti niissä maakunnissa nyt on, että kaikki maakunnat on organisoitunut tosi hyvin tämän asian suhteen. Ja uudistamistyö on myöskin monipuolista. Tässä on nyt alustavat lukemat siitä, että miten näitä palveluita, näitä muutos kehittämiskokonaisuuksia niissä hakemuksissa maakunnat oli ilmoittanut työstävänsä, niin kaikkia työstetään. Perhekeskustoimintamallia viedään 18 maakuntaan. Ja toimintakulttuurin muutos, mitä oli kaikkein vähiten, niin on kuitenkin sitäkin 11 maakunnassa. Ja mukana on tosi iso joukko kuntia, kaikki ne lukuisine hallintokuntineen, kuntayhtymiä, järjestöjä, seurakuntia, kolmannen sektorin toimijoita, ja niin poispäin, yliopistoja ja ammattikorkeakouluja. Muutosagentit, mikä on se tukimuoto ja palvelu, minkä LAPE tarjoaa, niin on jo valittu ja toimii lähes 10 maakunnassa. Uusia hakemuksia on vireillä ja on toivottu, että ne hakemukset tulisi tämän vuoden loppuun mennessä, että heti alkuvuodesta päästäisiin sitten muutosagentin kanssa liikkeelle kaikissa maakunnissa. Vähän ilmeisesti on maakunnissa ollut vaikeuksia päättää sitä, että minne se asemoituu ja kenen porukoista se muutosagentti sitten tulee, mutta eiköhän ne ratkaisut nyt sitten löydy kaikkiin. Muutosagentin tehtävänä on edistää ja koordinoida sitä hankkeen läpivientiä ja toteutumista maakunnissa ja luoda semmoinen hyvä ja innostava ja kehitysmyönteinen ilmapiiri ja toimia sitten sen maakunnan hankkeen ja tämän kansallisen muutostyön linkkinä. No mitä sitten on se osaamisen vahvistaminen ja kehittämisen tuki näinä hankevuosina? Sitä suunnitelmaa valmistellaan parhaillaan ministeriössä ja myöskin THL sitä valmistelee ja toivotaan, että ensi kerralla voidaan siitä sitten jo tarkemmin kertoa. Yhteistyö sote-uudistuksen kanssa on keskeistä sekä kansallisesti että maakunnissa. Ja sellainen ajatus on, että yhdessä tätä työtä pitää tehdä ja kannattaa tehdä ja näitä kehittämiskokonaisuuksia työstää sillä tavalla kansallisesti yhdessä, että siinä on niin paljon yhteistä kuin voi. Mutta että tietysti maakuntien omat asiat ja tarpeet pitää huomioida. Voimavarojen järkevä käyttö tukee sitä myöskin, yhdessä ollaan enemmän. Ministeriössä valmistellaan myöskin osaamisen vahvistamisen ohjelmaa, koulutusohjelmaa, mitä kaikkia koulutusta LAPE keskitetysti tarjoaa. Siellä on yhteensovittavaa johtamista, muutoskoulutusta, lapsiystävällistä hallintoa, lapsen ja nuoren kohtaamista, lapsen ja nuoren kehitysasioita, mistä tieteellinen tutkimus tuottaa uutta tietoa kaiken aikaa, näyttöön perustuvia menetelmiä. Siitä suunnitelma valmistuu ihan lähiaikoina. Sitten tietysti muutosprosessin hallinta ja muutoksen johtaminen on sellainen, mihin täytyy yhteisesti satsata sitten myöskin. Kaiken kaikkiaan mä ajattelen, että tälle LAPElle semmoiset vahvat asiat on tässä. Asiakkaat on mukana muutostyössä. Se mun mielestäni tuo ihan uuden otteen tähän muutostyöhön ja uudistamiseen ja kehittämiseen. Sitten toinen asia, mikä minusta on kauhean tärkeä, on se, että henkilöstö on meidän keskeinen voimavara ja henkilöstö tekee sen muutoksen. Tämä lasten ja nuorten ja perheiden parissa työskentelyä henkilöstö on tavattoman innovatiivista ja innostuvaista, että nyt kauhean tärkeä tehtävä on saada se koko joukko mukaan ja saada kaikki ne voimavarat käyttöön, mitä meidän henkilöstössä on. Meillä on hyvin koulutettua, innovatiivista, innostuvaa henkilökuntaa. Ja kaiken kaikkiaan mä ajattelen, että tämmöinen yhteisen suunnittelu ja tekemisen voima, ilo ja innostus on se tärkein rakennusaine niin toivon, että tästä löytyy ja uskonkin. Muutos tehdään yhdessä, näinhän tämä on. Noin, kiitoksia. Tässä oli ihan LAPEn kuulumiset ja soten kuulumiset. Sitten meidän monitoimija organisaattori Ihme Rika tulee kertomaan, että kuinka meidän Learning Cafe menee. Mutta onko tässä aikaa, jos jollakin on joku kysymys taikka?
taikka kommentti. Ole hyvä. Hei, Joo, niin mä oon Juha Jokinen, asiakasohjauksen päällikkö Helsingin sijaishuollosta. Niin tästä olisin kysynyt tästä yhtiöittämisestä, että niin hieman mulle epäselvää, että onko semmoinen linjaus tehty, että näitä lastensuojelupalveluita ei yhtiöitetä, vai onko se kysymys vielä avoin? Se kysymys on vielä avoin, koska niitä virallisia kannanottoja ja linjauksia ei ole tullut, mutta että siitä on paljon keskusteltu ja siinä on monenlaisia näkökohtia on tuotu esiin sitä, että pitää katsoa, mitkä on Lapen periaatteet ja mitkä on ne kehityssuunnat, mihin Lapessa näitä asioita viedään. Ja sitten tietysti se julkisen vallan käyttö on myöskin sitten semmoinen, mikä siinä tulee huomioida. Mutta odotamme linjauksia. Okei, annetaanpa sitten puheenvuoro Rikalle. Mä toivotan tavattoman hyvää työpajapäivää. Mä itse joudun vähän käymään täältä poissa. Mä olen nyt Lapessa puhunut sotesta, niin nyt mä menen soteen puhumaan Lapesta. Mä menen yhteen sote-työryhmään kertomaan Lapesta, mikä on mun mielestä tavattoman hieno asia, että voin Lapesta sielläkin kertoa, mutta tulen sitten takaisin. No niin, Rika, ole hyvä. Kiitos Pälville hyvästä esityksestä. Ja